Mie niin vihaan näitä maideita. Olkaa hyvä kaikki. Mä oon Tommi. Nää on näitä maideita. Tää on jo 4. Jaksakaa katsoa. Tulee 5. ja 6. Moi moi. Se on hyvä. Oli ihan vitu vihainen. Kiitos. Mikä voisi olla tänään mun lukituskuva viimeisin kysymys? Mikä? Lahteen liittyen. Minkä kokoinen? On Pauli. Minulla ei oo mitään kysymyksiä Lahteen liittyen. Mulla on itse asiassa aika paljon. Missä meidän kamat on? Kammat varastetaanko? Taas. Jep. Onko tää hyvä vehje? Oh, paras. Onko? Oh, Kuinka kallis? ihan vitu. Sano heti. Janis Petke. No joo. Ei hiljaa Tommi. Janus Valmunen Pussipysäkillä. Se on klassinen kappale kanssa. Aivan tahalla. Tuollahan tää Lahteen. Onneksi niinkin lähellä. No niin. Moi. Hauska nähdä. Tervetuloa seuraamaan uutta vlogia. Tää viikonloppu tehdään 2-osainen vlogi. Tänään ensimmäinen osa Lahden Möysän musaklubi ja huomenna sitten Tampereen Pakkahuone. Tuosta voi leikata pala. Ja tosiaan tässä vähän päivittelin valotiski ollaan tässä Midlateillä eli siellä Aveprolla. Ja pikkuhiljaa lähdetään ajeleen kohti Lahtea ja mä oon ollut tässä pari päivää stadissa tekemässä erilaisia duuneja ja mulla oli tää valopöytäkin tuossa messissä ja tää kävi vuokrallakin tossa jo ja katoin vaan, että kaikki toimii ja homma rullaa ja kahvi on vähän vaarallisesti tossa, niin mä siirrän se vähän vaarallisempaan paikkaan vielä. Ja Kiva nähdä. niin on. Koko viikon kipeänä. Ootko? Joo. Ei pitäisi tarttua. Hyvän näköinen. Pelkkää sellaista tällaista. Nenäkuvaan. Jep. Vitku Klemetti. Joo. Niin. Jop. One hand. No moi kameralle. Moi kameralle. Moi. Hän on Hesso. Halaa kameraan. Okei. Se on vähän hauska. Jep. Aika hauska. Aika halaa muakin. Niin nyt tästä kato voi tehdä sellaisen, että me halataan, mut sitten Lukke halaa kameraan. Lähdetään! Hei hei! Pauli! Mua! Mua! Moikka Pauli! Moi! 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 Ei ikinä! Kevään vikoja keikkoja vedellään. Meillä on enää sitten ensi tiistaina vappuna on meillä toi Suomen paras vappuniminen tapahtuma Lappeenrannassa. Niin, sinne lähdetään sitten vielä, mutta nyt tehdään nämä 2 keikkaa tästä pois alta. Kuvataan teille vähän matskua tästä viikonlopusta. Ja tulee tosi hauska viikonloppu. Tän illan keikasta en hirveästi tiedä paljon myyty lippuja, mutta huomenna on myyty jo 800 lippua Pakkahuoneelle. Niin tulee olemaan kiva ja paljon tuttuja, niin tulee olemaan hauska. Volvo tyhjä. Pystytkö sä ajaa ton Volvon toiselle puolelle? Joo. Mennään tonne sisälle sitten. Ja roudaus suoraan. Alright. Mä ollaan aika hyvissä jo. Mä seison nyt tässä. No joo. Ei sieltä nyt tunni ajakaan. No ei sieltä ajaa. Onko se kiinni sulla? On. Mä en tullut mukana. Pakkohan se on ollut. Se ja tää jää sitten päkkärille suoraan. Otaks meitä kumpia niinku reunassa? Niin. Ihan sama. Päätä sä. Niin, kun katsotaan 20 kiloa ihan iloisesti, ei tässä ole mitään kiinnostaa. Mä sanoin Santi Berkeley. Välisin
Haluatko nauraa? Onks kellään fiilistä? Onks kellään fiilistä? Minähän istun. Mihin? Pitikö joku tehdä palveluksen? Ei. Kiitos. Pitäis tossa on vielä yksi tällainen valotolly. Joo. Niin se pitäis tuoda tähän. Se nousee seuraavana tänne päälle. Se on tullut lavalle, vaikka se on pohi asia. Joo. Tulee tää pohi. Jaa. Tupa, mä laitan mun valot eka päälle. Mulla on valot päällä. No niin. Skibidi Wayne. No. On mennyt joo. Koska tiesithän sä, että kaikkia kertoimia meni vastaan. Ja ei tän pitänyt ikinä natsaa. Se kuunnellaan kyllä koht. Joo. Mä hain nyt päkkärintä muumilimsaa, vaikka se veisi mut henkeä. Onko mahdollisuus, että tuot mullekin? On. Jonkun limun. Mitä teen? Miksi teen? Tosiaan mun tässä nyt, aina kun tullaan keikkapaikalle, niin mulla on luonnollisesti tässä tällainen patchin checkaus, että laitan kaikki talonlamput itselle tähän ohjaukseen. Ja sen jälkeen mä löytäydyn tähän talonjärjestelmään ja sitten katsotaan, että osaahan kaikki tai osuuhan kaikki, eli kaikki toimii. Ja sitten mä vielä katon vähän värimaailmaa kuntoon ja tällaista ja sitten ja tehdään soundcheckia. Me lähdetään tänään kello 18 alkaa tuossa Lahden kaupunginteatterilla sellainen musikaali, jota me ollaan menossa niinku muutaman jäsenen kanssa katsomaan ja siksi tässä on vähän tällainen ehkä pieni kohta. Ei paha. Ai. Muumilimua. Cheers. Muumilimukerho kokoontuu. Joo, täällä on meillä tällainen muumilimukerho. Tää on todellinen ammatti. Jos nykyään luullaan, että keikoilla artistit ja bändin jäsenet ja crew-jäsenet juo hirveästi alkoholia, niin meillä se on kyllä ihan täysin toisinpäin. Me juodaan hyvin pitkälti ainoastaan muumilimu. Cheers for that. Tommi, jos nyt tää uikkalit, että meillä on ilmeisesti joku uimassa. Ei kun mä otin sen viereen, mä oon ottanut Aviapolis, mä otin Aviakongressin, niin siellä on se uima-allas. Mä ajattelin, että mennään aamulla. Pitäisikö laittaa vaan ne Erika ja Santu? Kun noi Hessu ja Maija, ne on niin pahasti tossa tiellä sitten koko ajan. Otetaan Santu ja Erika. Onhan jotkut hälyttimet pois. Ihan sika hyvä. Tommi Tiitta luonnollisessa elinympäristössä sähkön hajun ympäröimänä tekee hiljakseen töitä ja nauttii Lahden antimista. Tommi Tiitta numerolla 1. Ja tuo menee sinne. Joo. Joo, ei. Tää ei ole poliittinen vlogi, mä en ota tässä kantaa mihin. Tommi Tiitta numerolla 1. Äänestä nyt. Meni vähän poliittiseksi. Joo, ei, se oli sit joke. Niin. Kaikki tietää, että se oli sitten joke. Joo. Kaikki. Niin paljon. Tullis päätteet ja me päätteet kaikki laitteisiin. Ei kykkaa. Like the schools. Eikö mä katsoin? Eli me ollaan tosiaan tuossa basistin parempi puolisko on lauluopettajana, ehkä jopa koreografina tuossa Lahden musiikkilukion vuotuisessa musikaaliprojektissa ja siinä oli muistaakseni eilen ensi-ilta ja tänään näytös, niin lähdetään tuosta muutaman bändin jäsenen voimin tsekkaamaan se tässä välissä, eli kello on nyt se on aika lailla 5 ja se alkaa 6 tuossa kaupunginteatterilla ja kesto on noin 2,5 tuntia. Kerätään hyvin tsekkaan se ja sit 9:30 alkaa keikka.
Sitten takaisin Samsekkiin ja sitten lähdetään kävelemään. Aija! Mennään safkaan, me pitää koko oikeesti lähteä. Laita sitten kapula pois. Joo, tää on vähän rikki nää kapulat. Niin jo. Pitäisikö se mikki ja standi ottaa pois siitä etureunasta? Siihen tulee jengiä vaan sillä ajatuksella. Käy safkaa. Varmaan parempaa mieltä. Joo, ei kun siinä on ihan sellainen asia. Mie Tommilainen se sun kännykän laturi. Arvasin. Juuri omasta tahdostansa. Kaikki vaan koskettaa sua. En mä lähtenyt hakee sitä artistia. Se on joku 1 miljoona ihmistä. Oli äärimmäisen hyvä. Tuossa Lahden keskustan vaatterosalissa oli tällainen lukio, Lahden lukio. Tällainen musikaali, Dimmu-musikaali. Kesti 2,5 tuntia väliä, sairaala. Iso suositus. Tosin se on ehkä jo loppunut ne näytökset, kun tää video tulee ulos. Mutta joka kevät ne tekee tuollaisen musikaalin. Suosittelen. Kiitos Aina Tikkareille ja kaikki muutkin Tulees nyt ne, tähän ketkä osallistuneet tulee nyt ihmiset. meidän keikkaa. Todella. Iltaa! Tervetuloa. Kiitos. En tiedä kuuluuko, mutta täällä soi Aatu Adolfin Särkyvä-niminen kappale. Kannattaa ottaa haltuun. Pääsit avaan. Noin, moro. This is a little bit bad because the door is closed and I have to go to put the waters and I don't have a key, so we have to wait that Janne will run from the inside and come to open this door. This door leads to the stage. Thank you very much. 35 lisää keikkaa. Tässä kohtaa yleensä mä tykkään viedä just vesipulloja ja kaikkea erikoisjuomaa. Niin toi ovi. Miten tohon ovelle pääsee? Onko se ovi, missä lukee, että ei pääse? Aikaan ennen koronaa. Sori man. Mukava sanoa hei. Sehän on aika hyvä. Viet sä mulle juotavaa sen? No voin vielä. Aika kiva. Tää on mulla aika luonnollinen asia. Yksi ruoska. Se on Suvi Teresiskan levy ihan sairaan hyvä. Siis synttärijuhlat ja ne tuli tänne juhlasta. Hirveä fanit. Se on niinku tuolla on niinku sairaasti väkeä. Hyvä keikka. Nautitaan. Hei. This is fun. Stay away. Joo, 10 Okei kai. Kello on 23.00. Puretaan tästä nopeasti kamat pois ja lähdetään kohti Vantaata. Oli tosi hyvä keikka. Yksi kevään parhaimmista. Hyvä meininki, aika täyttä oli mestissä ja oli tosi hauskaa. Ei mulla muuta. Tormitiita Friday. Tää on maailman paras Friday. Tää on maailman paras päivä ja tää on maailman ensimmäinen päivä. Toi on nyt saman korkea vittu kynnys. Kyllä mä vittu.
On Haslaa. Okei. Otetaanko ihan... Okei, ken se on? Ja. Kaikkia kertoimia mä menin vastaan. Tämpitän ikinä natsaa. Oikeesin kohtalosta mustin mä on Haslaa. Ja mitä vaan mä teen ja mitä tuleekaan vastaan. Ja muistakaa, että että Se on niin paljon itestä kiinni. Jep. Muistakaa se, että Että Jami Faltin on still hustler. jep. Mutta kuka tulee vastaan ja kuka on se oikea? Mut joku tulee vastaan. Kyllä. Niin kuin Resurreformilla. Tuleeks Jenna vastaan? Kuka on Jenna? Nyt Maijala kertoo vitsi. Jep. Ensi viikolla muuten on sitten Nean My Day. Ja mä kuvaan. Se oli hyvä vitsi. Mut se ei ole edes vitsi. Jep. Jep, kyllä. Lupaus. Santtu, nopea. Äijältä tarvitaanko vitsi tähän? Noniin. Mitä yhteistä on Tommilla ja ammattilaisella? Ei mitään. No ei, se oli se vitsi. Yhteistä on ihan tosi paljon, samanlaiset sukat. Ollaan tanssilattialla, Vili. Keisin kanssa. Keisi maski. Mikä on? Mä sammutin lamput. Hyvä, kiitos. Mä oon kohta kertoa tuosta lampuja sammuttaa. Laitan tuossa sulle 4 kertaa putkeen. Niin paljon! Se on niin paljon! Ai vittu, kuunnelkaa mikä biisi lähti! Kaikkia kertoimia mä menen vastaan. Se on niin paljon. Kuinka paljon se on? Se on niin paljon itsestäkin. Kuinka paljon? Niin paljon. Kuinka paljon se on? Se on niin paljon. Kuinka paljon se on? Se on niin Mistä? paljon itsestäkin. Vili. Mitä? Se on niin paljon itsestäkin. Kaikkia kertoimia mä vedin vastaan. Joo, mä. Kertaa. Niin on, mut kato, mä näin hyvä. Tervetuloa Tiitto Terveisin matkoille kohti Vantaata. Ota uudestaan vielä toi vähän jotenkin. Vähän oli Vantaata. jotenkin energiaa kaipaisi vähän enemmän tähän No näin. niin, tervetuloa Tiitto Terveisin matkoille kohti Vantaata. Vedä oikein kunnon sellainen energisen asialla. Ihan kunnon energia. Energiaa asialle. Oikein lämmöistä tervetuloa Tiitto Terveisin matkoille kohti Helsinki Vantaata. Yeah. Se oli hyvä. No niin, mä kerroin tuossa aikaisemmin mainitsin, että kerron vähän noista lamppujen sammuttelusta, niin jossain noista spottikoneista ja jostain beamikoneista täytyy sammuttaa polttimo erikseen valopöydän kautta, niin kävin sitten tänään sammuttamassa. Unohdin sammuttaa omalla tiskillä, niin laitoin sitten talon tiskiin kiinni ja ne piuhat ja kävin sammuttamassa sieltä. Se ei tavallaan kuulu kiertävän henkilökunnan hommaan, mutta jos haluaa olla mukava tolleen keikkapaikalle, niin voi tulla sen palveluksen. Ne lamput säilyy paljon parempana ja niillä on pidempi käyttöikä kuin aina muistaa. Ne pitää aina käynnistää ne polttimot ja sitten ne pitää sammuttaa. Oi vitsit, että väsyttää kyllä. Kello on 1.46, tultiin Vantaalle ja on tässä alkoholittoman alueen loppuun ja päästään hotellille ja ne aika suoraan Bökkölleen sitten tosta. Huomenna varmaan joskus vähän ennen yhtä lähdetään tosta hotellilta sitten liikkuu. 1:30 on yhteislähtö tosta Midleitin pihasta taas. Jatketaan sitten huomenna Tampereelle pakkahuoneelle ja siitä tulee tosiaan oma video vloginsa hyvin nopeasti tän jälkeen. Oikein mukava viikonloppu. Hyvät keikkapaikat ja hyvät showtime. Tarpeeksi ajoissa ei oo mitenkään yömyöhäisiä showtimeja. Meillä on tosiaan bussikuskina nyt tässä keväärundista eteenpäin ollut maailman huippuin Janne, joka aikaisemminkin on mun videolla seikkaillut kuorma-autokuskina ja mun valokakkosena edelleen valokakkosena pysyy, mutta nykyään on myös bussikuski. Ja
Janne painelee kyllä aina ja kertoo mihin vastaan. Kuvaaja aina naureskelee sille, kun mä nauran mun omille jutuille niin paljon, mikä on ihan täysin totta. Toisaalta niin itelle pitää osata nauraa, ei pidä olla liian vakavaa. Mikäs toi niinku on? Se on niinku sisältäpäin kiinni, menee kiinni se. Mut saaks sen... Ai. Tässä vlogissa on myös aika paljon tosta. Ai. Meidän kuvaaja sanoi mulle just äsken, että mun näissä videoissa on aika paljon sellaista vanhan miehen körinää, mikä on totta. Niin, Eerikko sattui just laittaa meidän ryhmää. Ootas, pieni hetki. Tällaisen tarran, missä lukee Setäilyvaara. Se lukee Setäilyvaara. Ehkä se on just tätä. Ehkä mä oon vähän setä. Viime viikonloppuna mua luultiin 35-vuotiaaksi. Viking Grace-laivalla. Onko mä sitten niin vanha? Näytänkö mä? Te voitte kommentoida tänne videon alapuolelle, että näytäks mä niin vanhalta. Mitä musta puhutaan. Kuvaaja sanoi, että musta on tullut setämies. Täällä mulla on... Hei. Uusikka. Joo. Uimalla saunalla, mutta saunaan ei pääse. No niin, nyt ollaan saavuttu Scandic Helsinki Avia Congress -nimiseen hotelliin ja kello on nyt 2:25, eli 2:30 aika lailla. Muutama tunti tässä unta ja sitten aamulla lähdetään kohti Tamperetta niin sanotusti. Kiitos kun katsoit tän tuplaosaisen vlogisarjan ensimmäisen osan. Toinen osa kuvataan tosiaan huomenna Pakkahuoneelta. Muista katsoa sekin sitten kun se julkaistaan. Mutta ei muuta. Nähdään vlogisarjan seuraavassa osassa. Hyvää yötä!